Hyvää päivää! Saatana, katos tot kelloa. No täällä on valo. Mitä vitun valoa? Näytä tuonne. Ota tosta. Tarjon kaljan sulle. Ja viherhopäiviä. Nyt valitettavasti mulla on toinen puhelu täällä. Minulla on aikaa odottaa. No, hetkinen. Tolvanen saatana. Kattokaa nyt. Tolvanen ajaa japanialaisella autolla. Ai vittu. Koirakin on ihmeessä, että mitä saatanaa täällä vittu tapahtuu. Makkara! Ei nyt soita mulle mitään tänne näin. Piarasin äsken aika voimakkaasti ja jarruttaas toi. Varmaan kattelee, että Nastolan kylähullu se täällä. Jouduin laittaa kaikki vitun vaatteet oikeesti pesukoneeseen, kun piarasin niin kovasti.